Toni Korkeakunnas 2-1 kotivoittaja SJK:sta, hieno viime hetken voitto. Mitäs sanot pelistä? No vaikea peli, todella vaikea. Että nyt on, ollaan ruuhkassa ja paljon tietysti puhuttu siitä ja eka puoli aika vähän näytti siltä, että me ollaan puhuttu siitä varmaan vähän liikaakin, että näytti semmoiselta aika laiskan pullalta se meidän pelaileminen ja ehkä niin kuin, sit puolella vähän puhuttiin, että ei meidän nyt oikeastaan vielä kannata siitä olla niin kuin väsyneitä, että meillä on tässä 1-4-5, että pitää tehdä vielä ja painaa hommia ja ollaan väsyneet sen jälkeen sitten, jos ollaan, mutta että musta valtava iso muutos niin kuin pelillisesti eka puolella, joka oltiin passiivisia ja lähdettiin siihen kävelyyn, mitä vastustaja meille tarjosi, niin mukaan. Ja ei, prässi, ei, oltiin liian alhaalla, ei me saatu prässettyä. Ja oli aika hölkkää se koko eka puoli aika. Toka puoli aika mieletön niin kuin tason nosto, niin kuin sanoin. Ja siitä niin kuin katsoin, että me ollaan nyt tuossa pelattu liigajengiä ja Serie A-jengiä. Ja siinä aikana, kun me ollaan pelattu sit 5 peliä, niin me ollaan otettu liigassa 9 pistettä. Että uskomaton jengi. Ja se tavallaan, että ei meillä semmoista tunnetta tule, että eikö tämä kääntys. Me ollaan aika monta peliä käännetty viime hetkellä, vaikka ei ole aina ollut ihan upeinta ja hienointa pelaamista, mutta tänään tosi hienot maalit. Ehkä saattaa olla, että Lingman on joku muu suunnitelma siinä, mutta kivasti löyty Perpan pää ja upea loppu. Mutta sillä tavalla, katsoin sitä isompaa kuvaa, niin upea jengi. Et oikeasti on ollut tosi tiukkoja pelejä viistässä ja aika kovia vastustajia ja vielä annettiin Roomassa tasoitus, että pelattiin melkein 80 minuuttia vajaalla, niin sitkeä jengi. Että kyllä sen verran, tietysti mulla ei nyt mestaruuksia vielä luo tältä tasolta, mutta vaikuttaa semmoiselta, että voisi olla potentiaalista niin kuin mestariainesta, että löytyy aina ne keinot kääntää näitä tasaisia pelejä. Että tosi ylpeä koko porukasta, niin staffista kuin tietysti noista ennen kaikkea noista pelaajista, jotka oli tänään niin kuin aina niin isoimmat sankarit. Että tosi hyvä fiilis. Joo, niin kuin alleviivasit, niin oli varmaan tänään henkisesti tosi vaikea matsi lähteä ja jotenkin tuntuu vaan, että tämä jengi saa aina tuossa viimeisillä minuutilla käännettyä nämä matsit voitoksi, niin osaatko sanoa yhtään, mikä se voi olla? No onhan se usko siihen, tietysti, että me tiedetään, ja meillähän on se myöskin semmoinen tietynlainen vahvuus tässä, että kun me otetaan vaihdosta uutta pelaajaa kesken peli, niin se yleensä on vahvistava, kun se väsyneempi lähtee pois ja tuoreempi tulee samantasoinen pelaaja lähtökohtaisesti tilalle, niin se on niin kuin meille iso voimavara. Vaikka me pelataan paljon pelejä, niin me pystytään kuitenkin, ollaan pystytty kierrättämään, ja meillä on laajalla rintamalla niitä onnistuja tullut tässä koko kauden. Ja onhan nämä pelit, vaikka nyt on kaiken näköistä arvio kuullut sitten, minkälaista futista me pelataan, mutta että kyllä me nyt tässä Veikkausliigassa käytännössä näitä pelejä viedään. Ja jos ainakin suuria osia pelistä, niin jossain vaiheessa vastustajakin väsyy ja niitä tilanteita tulee. Että kyllä meillä on ollut moni tämmöinen pelin loppu on ollut, niin kuin, että sitä on edeltänyt meidän vahva painostusta. Ja niin kuin tämäkin toka puoli aikana, niin sen käytiin käytännössä Seinäjoen kenttäpuoliskolla. Että se, että on laajalla rintamalla tosi kovia pelimiehiä ja se usko siihen, että me pystytään tekemään niitä maaleja. Ja tietysti ne, no se on hyvin kliseistä, mutta tietysti ne onnistumiset ruokkii lisää. Ja eikä pidä vähätellä noitakaan, että noita kovempia europelejä, kovia europelejä ollaan niin kuin pystytty kääntämään. Ja nyt näissä, missä jäätiin pari tappiollista, niin pelillisesti kuitenkin aika sitkeästi huomattavasti ennakkoa kovempaa joukkuetta. Niin kyllä kaikki nämä tämmöiset yhteiset hyvät kokemukset niin luo sitä uskoa, että meitä on tosi vaikea voittaa. No nyt on osalla pelaajista ehkä mahdollisuus vähän huilata maajoukkuetauko edessä. 4 HJK-pelaajaa lähtee maajoukkueen matkaan. Oot itsekin siellä maajoukkueen staffissa mukana. Mitä sanoisit noista pelaajista, jotka sinne lähtee? No ei maajoukkueessa nyt valita pelaajia, jotka ei olisi onnistunut. Että kyllä ne on niin kuin vahvasti pelannut nämä meidän pelaajat tämän no ei tämän mennä alkutaan, vaan alkuvuosikaan, että koko kauden ja loppua kohden nyt mitä lähempänä, niin on tullut onnistumisia. Ja kyllä mä niistä lupaan pitää hyvän huolen siitä, niin kuin kaikista muistakin maajoukkueen pelaajista siellä. Että se on osalle uusi upea kokemus, osalle se on sitten taas jo tekee paluuta pari vuoden jälkeen ja muuta. Niin se on, mä uskon, että tietenkin on sitten semmoisia kokemuksia, että ne antaa myös lisää virtaa sitten näihin meidänkin loppusyksyn kamppailuihin. Olisin varmaan pari muutakin, jotka oli aika lähellä, kun keskusteltiin, mutta kyllä se on tietysti ihan upea edustus suomalaiset seuraajoukkoilta, että saa 4 pelaajaa aamajoukkoissa. Tietysti vielä lähtee Connor Hazard, joka lähtee Pohjois-Irlannin mukaan. Ja toivottavasti nyt poika saisi siellä pelata, että ne 2 muuta veskaria, jotka siellä on, niin ne kattelee seuraajoukkoissa penkillä pelejä. Että Connor on ollut vahvassa vireessä myös ja ollut kistatta se meidän ykkösveskari ja pystynyt myös hinaamaan meitä vaikeilla hetkellä, niin olisi kiva, että sielläkin oltaisiin hereillä.
Kyllä, ei muuta kuin kiitos tästä Toke. Pidä pojista Huuhkajien mukana huolta ja toivotaan Konarillekin hyviä matseja. Joo, kiitos. Varmasti pidetään.